Tervehdys täältä Strasbourgin täysistuntoviikosta. Tällä kertaa istunnosta nostan esille luonnollisesti Aleksei Navalnyin lesken puheenvuoro, joka oli hyvin tunteikas ja vahva poliittinen viesti. Hän sanoi muun muassa, että Putin on pettänyt hänen miehensä luottamuksen. Hän on pettänyt venäläiset, hän on pettänyt ukrainalaiset, hän on pettänyt eurooppalaiset ja hän on pettänyt ihmiskunnan. Tämä hyvin vahva viesti otettiin luonnollisesti vahvasti vastaan myös parlamentissa, kuten myös se vetoomus, että pitäisimme yhdessä huolen siitä, että Putin joutuu vastuuseen näistä rikoksista. Toinen kohta istunnossa oli luonnollisesti Ukrainan iso tukipaketti. Me olemme jo tähän mennessä tukeneet Ukrainaa 80 miljardilla ja nyt hyväksyttiin 50 miljardin tukipaketti pitkän Unkarin viivyttelyn jälkeen. Ja seuraavaksi sitten nostaisin esille ympäristörikoslainsäädännön. Tätä on 3 vuotta valmisteltu yhdessä. Mä olin ympäristövaliokunnan puolesta valmistelija. Ja siinä meillä tulee nyt ensimmäistä kertaa kunnon tehokkaat ympäristörikosmäärittelyt ja sanktioperusteet kaikkiin EU-jäsenmaihin. Ympäristörikokset ovat 4. suurin kansainvälinen rikollisuuden alue ja EU-rikollisuuden alue. Ja se on myös hyvin tuottoisa. Useimmiten se on maan rajat ylittävää, jolloin yhdestä maasta viedään laillisesti, toisessa paketoidaan uudelleen ja 3. maassa dumpataankin sitten maaperään tai veteen ongelmajätteet. Meidän on saatava tämä loppumaan. Ja siinä silloin me emme voi antaa joidenkin jäsenmaiden olla tällaisia säätelytaivaita, jossa ympäristörikoksia ei ollenkaan tuomittaisi ja joidenkin sitten tiukempia periaatteilta. Tärkeää tässä oli myös ecociden ympäristötuhonnan käsitteen mukaan tuominen tähän lainsäädäntöön. Silloin tulee vakava korotettu tuomio, kun kyseessä on sellainen ympäristörikos, joka täyttää nämä ympäristötuhonnan piirteet ja sisällön. Eli kyse on siitä, että vaikkapa huonolla ilmanlaadulla voidaan tehdä kansanmurhaa tai jos tuhotaan isoja luontoalueita niin, että ne ovat elinkelvottomia ja sillä on vaikutukset ihmisten elämään, niin se on ympäristörikos. Me tarvitsemme paljon lisää päteviä poliiseja, asianajajia, syyttäjiä ja myös erikoistuneita tuomioistuimia kaikkiin jäsenmaihin nyt sitten vain pistämään toimeen tätä lainsäädäntöä. No, tässä istunnossa myöskin hyväksyttiin vihdoin ja viimein pitkään tapeltu ja aika paljon väärin ymmärretty ennallistamisasetus, jonka periaatteena on se, että voisimme vihdoin ja viimein ennallistamalla noin 20% luontoalasta ja sitten 30% huonokuntoista luontoaloista, eli sinnehän siis niin kuin panostuu kaikkein eniten, pysäyttää biodiversiteettikadon ja ei hetkääkään liian aikaisin. Sillä ilmastonmuutos kirittää luontokatoa ja yksipuolinen luonto on entistä haavoittuvampi, oli sitä kyse yksilajista, viljapelloista tai metsistä tai kaupunkiluonnosta, jossa tulvat ja myrskyt ilman puiden suojaa pääsevät riehumaan, kun ilmastonmuutos haastaa yhä enemmän meidän kykyämme selviytyä mitä ääreisimmistä olosuhteista. Hyvä, että päästiin alkuun ja tässä sama juttu. Ei nyt muuta kuin tekemään. Lisäksi puhuimme Gazan järkyttävästä humanitaarista kriisistä, johon meidän pitäisi välittömästi puuttua, pysäyttää tämä kansanmurha. Ja puhuimme globaalisti lisääntyvästä köyhyydestä, joka on paljon muutakin kuin rahan puutetta, se on syrjäytymistä kaikesta. Ja siihen, että sitä pitää ratkoa tietysti ihan eettisistä syistä, mutta ihan myös kaikkien meidän vuoksi ei ole vihreää siirtymää tai turvallisuutta, jos kaikki hyvinvointi ja tuloerot repsuttavat yhä pahemmin ammolla. Tähän vastauksena on muuten hyvin Suomen esittämä hyvinvointitalouskonsepti, mutta siitä sitten lisää myöhemmin.